18 milliä paksu. Noin. No nyt voitaisiin nikkaroida ovet näihin keittiön kaapistoihin, kun ne on tässä ollut jo kohta 2 vuotta ilman mitään. Et alkaa jo vähän olla aikakin tehdä ovia. Ja tässähän oli semmoinen prototyyppikin, se on saattanut joskus näkyä, eli yksinkertainen puukehys männystä ja sitten siihen keskelle uraan sovitettuna koivuvaneri. Että ihan sillä rakenteella voitaisiin lähteä tekemään tähän näitä ovia lisää. Ja nyt voitaisiin tehdä tähän kuivauskaappiin ja tuohon kuivakaappiin ensimmäisenä, että semmoisella rakenteella ja ulkonäöllä saadaan varmasti keittiöovet, jotka sopii tämmöiseen vanhaan hirsitupaan oikein mainiosti, mutta sen pidemmittä puhetta niin hypätään verstaalle ja tartutaan tuumasta toimeen. Tähän väliin myös valtavan suuri kiitos kanavan uudelle tukijäsenelle. Tässä on nyt tämä prototyyppi, jonka tein joskus aiemmin. Käytin siihen ihan tämmöistä rautakaupan höylättyä 21x45 mäntyripaa, mutta ne on vähän semmoista, että vetää herkästi kieroon, niin voitaisiin tällä kertaa tehdä materiaalit ihan itse alusta alkaen. Otetaan kumminkin samat mitat, eli leveys tälle kehykselle on just se 45 milliä. Tätä paksuutta voitaisiin hiukan ohentaa, eli mennään 2 vaikka tuonne 18 milliä siinä lopullisessa vahvuudessa. Mutta muilta osin voidaankin sitten käyttää tätä samaa ajatusta, eli tehdään nurkkiin tappiliitokset hiukan yksinkertaisemmat mitä tässä on, ja sitten ajetaan urat tonne vanerilevyä varten. Mutta ei kai siinä, aletaan valkkaamaan materiaaleja. Tässä olisi nyt pientä puureserviä tältä verstaalta, tämmöistä hiukan parempaa puusepänpuuta, on monta eri puulajiakin siinä, mutta tässä alhaalla pitäisi olla sitten jonkun verran mäntyä. Ja kattelin, että periaatteessa tämä ja tämä olisi kyllä tosi hyvää noihin oviin, mutta sitten taas tämä on ehkä jo vähän liian laadukasta. Ja samaten kyllä toikin, että melkein johonkin ikkunankorjauksiin säästäisi nuot ennemminkin. Sitten tuossa jotain tämmöisiä vähän pienempiä kappaleita, mutta tämä olisi ehkä muuten hyvä, mutta se on vähän ehkä turha ohut. Siitäkin voitaisiin kyllä mitta katsoa. Ja tämä on tässä nyt semmoinen, mikä kiinnostaa, mutta se taitaa olla kuusta. Ja nyt lähtökohtaisesti halua kuusesta tehdä ehkä hiukan turhan pehmeätä puuta, mutta tässä menisi nämä vuosirenkaat just hyvin tällä, että jos tästä ottaisi näin päin soiroja, niin se olisi niin kuin se puu aika stabiilia varmastikin niissä ovissa, mutta otetaan se siitä välistä, tutkitaan hiukan noita muitakin ja katsotaan sitten hiukan oksasempaa puuta, jos näistä nyt ei saada tehtyä. Nämä on nyt ne 2 laadukkaampaa lankunpätkää, mitä siinä hyllyssä nähtiin, ja ihan niin kuin arvelinkin, niin tämä on ihan tuommoista oksatonta, tosi laadukasta ja stabiilia, ei haaskata missään nimessä näihin keittiön oviin, siinä voi olla ihan oksasempaakin puuta. Sitten taas tässä, niin tältä osin tämä olisi niin kuin periaatteessa joutilasta, mutta sitten taas se on tämmöistä haljennutta, koska siinä on tuo ihan puun sydän tuossa, ei oikeastaan kelpaa juuri mihinkään tämä osuus, ja sitten taas tämä loppu, mikä siinä olisi oksatonta, niin on taas tuommoista tosi hyvää ja stabiilia puuraaka-ainetta noihin ikkunankorjauksiin. Niin me jätetään nämä nyt ihan hyllyyn ja katsotaan noita vähän huonompia. Mä luulen, että tässä voisi olla 2 joutilasta lankunpätkää noihin ovikehyksiin. Eli tosta, tää on 47 milliä vahva, niin ei saada ihan tässä suunnassa soiroja. Kun täytyy oikohöylätä ja tasohöylätä, niin se ottaa omansa, niin halkaistaan tää näin päin ja sitten otetaan siitä vielä tällä lailla sahaukset, niin saadaan 4 soiroa. Ja sitten on tämmönen joku jostain purettu vanha palkki, jossa on naulanreijät ja vähän oksanpaikkaa ja tuommoista, niin vahvuutta on se 60 milliä. Ja otetaan ehkä sitten tästä ihan vaan näin päin soiroja, niin saadaan sitten sirkkelöityä noit huonot reunat veksi. Me tarvitaan siitä se 45 milliä sitten kaiken kaikkiaan. Periaatteessa tästä voisi näinkin päin ottaa, mutta mä veikkaan, että se käy vähän naftiksi sitten, kun tarvii höylätäkin, niin
60 milliä miinus sitten sirkkelin terä ja höyläykset, niin vähän jää naftiksi, mutta ei mitään. Höylätään näät nyt 2 sivulta ja sen jälkeen sirkkelöidään niistä soiroa. Siinä olisi nyt sitten soiroa sirkkelöitynyt ja tuossa vielä löysin 2 lankkua, jotka veri oikohöylästä läpi ja sirkkelöittiin, että tuli melkein kaikkein parhaimmat aihiot siitä. Tää on se pieni lankku. Siitä tuli nyt sitten loppupeleissä 3 soiroa ja sahasinkin tällä päin, kun ei se olisi sitten riittänyt toisinpäin kuitenkaan. Ja tää on nyt se iso lankku ja tää on nyt oikeastaan laadultansa semmoista, että en tiedä saadaanko näistä nyt mitään tehtyä ainakaan näihin keittiökaapin oviin. Ei ole kovin stabiilia. Sitten siellä on noita halkeamia ja reikiä. Jätetään ne toistaiseksi sivuun. Käytetään sitten ihan vaan hätätapauksessa ja katsotaan, jos keksitään niille jotain parempaa käyttöä. Sitten laskin, että nämä, mitä tässä on, niin pitäisi riittää noihin kuivauskaapin ja astiakaapin oviin. Että tässä on sekä pystypuut että sitten ne vaakapuut ylös ja alas. Mutta seuraavaksi sitten kevyesti vielä oikohöylästä nämä läpi ja sen jälkeen voidaan sitten alkaa vetää tasohöylästä niitä läpi. Nyt olisi sitten tämä tasohöyläyksen vuoro. Mä oon säätänyt tämän 20 milliin, niin vedetään nämä kaikki siitä läpitte. Tämä sirkkelipinta. Ja sen jälkeen, kun ne on mennyt tästä läpi, niin käännetään nämä ja tehdään myös tähän toiseen puoleen sellainen viimeistelypinta, kun siinä on nyt toi vähän kroui oikohöylän pinta. Eli sit voidaan laskea tämä johonkin tommoseen 18 milliin. Sitten kun ollaan se tehty, niin voidaan sitten vielä höylätä nämä kaikki tässä suunnassa, että saadaan niistä sitten tasalevyisiä vielä. Ja se on tosiaan se 45 milliä sitten, mitä halutaan, että se on niin näin päin. Siinä olisi ne ripat höylättynä tasavahvuisiksi ja tämä lopullinen vahvuus on nyt tommoset kutakuinkin 18 milliä niin kuin haluttiinkin. Sitten se ripan leveys, sehän oli se 4,5. Niin näistä osa, jos nyt katsotaan tuohon työntömittaan tuo 4,5, niin osa on hiukan kapeampia. Niin nämä 2, niin ehkä muutetaan se 4,4. Millillä kavennetaan ja näissä on aika isoja heittoja nyt, niin käytetään ne tuosta sirkkelistä läpi, että tehdään niistä vaikka tuommoiset reilut 45 milliä leveät ja sitten vielä tasohöylästä läpi, että saadaan ne varmasti sitten tasakokoiseksi.
Säädetäänpä tosta nyt ihan ensi alkuun toi teräkorkeus. Se saa tulla tuommoisen yhden hampaan verran tosta saattavasta puutavarasta yli tai tommoset 5 milliä. Se on aika hyvä. Ja sitten katsotaan tämä. Täällä olisi tämmönen asteikkokin, mutta en ole sitä vielä oikein saanut kalibroitua kunnolla. Mutta katsotaan tosta nyt likimain tommonen. Nyt olisi reilu 45 milliä. Otetaan vielä hiukan lisää. Se voisi olla siinä tommonen 45 milliä ja räpiät. Vaste on kunnolla siinä ja sitten saataan niistä nuo pienet soirot veksi ja sitten tosiaan tasohöylästä vielä kertaalleen. Nyt mä oon säätänyt tähän höyläysvahvuudeksi ton 45 milliä. Tääkään ei ole nyt ihan kovin tarkasti kalibroitu, että katsotaan sillä 4/5, miltä näyttää, että lasketaanko sitten vielä hiukan, mutta sillä voisi kumminkin lähteä alkuun. Niihin jäi osa vielä tuomosta. Voitaisiin nyt katsoa, että kuinka paljon tää on tää leveys tällä hetkellä. Se on tämmönen vähän vajaa 4,5, niin siitä on vielä varaa ottaa pois. Lasketaan vielä hiukan ja vedetään läpi, että jos tästä nyt sitten lähtisi nuo loputkin. Eli tuommoinen about milliveksi vielä. Semmonen nippu siitä tuli. Ei ne nyt ihan mitään täydellisiä ole, mutta menee toleransseihin, että uskoisin, että näistä saadaan ihan hyvät kaapin kehykset kyllä aikaiseksi, että sen verran suoraa ja tasavahvusta on. Ennen kuin nyt lähdetään näitä lyhentelemään oikeisiin mittoihin, niin ajetaan pöytäsahalla niihin se ura sitä vanerilevyä varten. Ja sit voidaan lähteä pätkimään niitä ja sit katsotaan niihin alasarjoihin ne urosponttiliitokset ja tehdään ne kanssa tällä pöytäsahalla. Tein tuossa jo yhden testisahauksen, eli tein tämän uran ja kohdistin sen sillä lailla, että jos se on ihan keskellä, siihen sopii tämmöinen 4-millinen koivuvaneri. Siinä on mun mielestä aika hyvä istuvuus nyt. Ei ole mitenkään liian tiukka, mutta ei ole sitten myöskään liian väliä. Et sanoisin, että tällä voisi ne kaikki tehdä samalla tavalla. Mutta mä voisin näyttää tuosta, että kuinka mä sen kohdistuksen tein, niin saadaan sitten ne loputkin. No niin, eli tämä meidän ripahan oli nyt sitten sen 18 milliä paksu, noin. Niin koivuvaneri, se mitä käytetään siihen peiliin, on 4 milliä paksu. Jos miinustetaan siitä 18 se 4, saadaan 14. Sitten se 14 jaetaan 2, niin tulee 7. Niin vanerilevyn molemmille puolelle jäisi sitten tommonen 7 milliä, että se olisi ihan keskelle kohdistettuna. Ja mä sitten tämmöisen suuntaispiirtimen avulla metalliviivottimesta kopioittiin ton 7 milliä ja sitten lukittiin sen siihen syvyyteen. Sen saa tämän terän siis tänne näihin pieniin uriin lukittua, niin se on helppo tuosta kopioida. Ja sen jälkeen piirsin merkit molemmille puolille ja molempiin päihin tätä ripaa. Ja kun ei ole käytössä
alajyrsiniä tai tarkkoja pöytäsahoja, niin tämmöisellä kikkailulla voidaan sitten tehdä ura. Eli tässä ensin se nerkkiviiva, mikä tehtiin, niin kohtaisi tällä lailla nämä oikean puolen hampaat vedettäisiin läpi, sitten käännettäisiin ripaa 180 astetta ja silloin se sahaisi siitä toiselta puolelta ripaa sen viivan mukaisesti, jolloin sitten tähän jäisi se 4 millin ura. Senhän voi tehdä tietysti, jos on vaikka 4 milliä leveä terä, niin kertalaakisti ja sitten jyrsin pöydillä. Se on helppoa hommaa kanssa, mutta tällä lailla, jos on pelkkä pöytäsaha käytössä, niin voidaan kikkailulla sitten saada tehtyä tämmöiset hyvät urat. Nyt voitaisiin sitten katsoa näitä mittoja, että saadaan lyhennettyä ne ylä- ja alaserät ensin oikeaan mittaan. Ja tässä on nyt leveämpien kuivauskaapin ovien mitat ja sitten on kapeampien niiden viereisten ovien mitat. Ja tuossa nyt käytännössä pistin vielä sillä lailla, että otin 3 milliä pois semmoista elämisvaraa, eli 1,5 milliä per ovi, niin yhden oven leveydeksi tulisi 346 milliä. Sitten vielä saadaan se alasarjan mitta sillä, että miinustetaan tuosta oven leveydestä ne pystysarjojen leveydet, eli 44 kertaa 2, saadaan 258 ja sitten siihen vielä se urospontti, eli 12 milliä kumpaankin päähän, niin on 282 milliä. Ja mulla on tuossa nyt yksi mallina jo tehtynä, niin voin tuosta näyttää, eli näkyvä osuus on nyt 258 milliä ja sitten tämä koko alasarjan mitta pontteinensa on ton, taas mitta vielä oikein, noin, eli 282 milliä. Sitten voitaisiin näistä kahdesta pätkiä noita alasarjoja, kun näissä on tämmöisiä huonoja kuivia oksanpaikkoja, niin ei oikein saa pitkiä pystysarjojakaan näistä tehtyä, niin nämä on joutilaat niihin. Ja siinä olisi meillä noita ylä- ja alasarja-aihioita, ja nyt voitaisiin tehdä niihin noit urospontit päihin. Mä oon virittänyt tänne pöytäsahaan tämmöisen lisäohjurikappaleen, että pystytään käyttämään katkaisuohjuria sekä halkaisuohjuria samanaikaisesti ilman, että se sitten jää nalkkiin 2 ohjurin väliin täällä, että tosta kun vedellään, niin sitten kun se terä alkaa sahaamaan, niin tätä ei enää tarvita, saadaan vaan oikea syvyys, joka on nyt käytännössä sitten se, että kuinka pitkälle me halutaan tuon urospontin menevän siihen vastakkaiseen ponttiin, joka on sitten niin kuin näin päin siellä. Ja terän syvyyden on säätänyt sillä lailla, että se syö pelkästään tähän peiliin asti tai tuohon uraan asti, ja jolloin tähän pitäisi sitten jäädä tuommoinen peilinvahvuinen tappi. Ja sitten aina kapula heitetään toisinpäin ja sahataan toiselta puolelta vastaavasti. Mutta mä alan tästä sahailemaan, niin ymmärrätte ehkä vähän paremmin, että mitä tässä ajan takaa.
nyt hirveän tarkkaa ole tämä meikäläisen pöytäsaha. Siinä saisi olla joku semmonen kelkka. En ole semmoista vielä saanut aikaiseksi. Mutta tässä nyt sitten, mitä tähän jää, niin hiukan kun tautalla sipasee näitä, niin niiden pitäisi kyllä istua sitten ihan mukavasti. Sitten voitaisiin kuivakasata yksi tämmöinen kehys. On tästä valkannut tämmöiset pystypuut ja nämä pinnat olisi nyt tulossa näkyviin. Ja näissä on hiukan myös ylimääräistä mittaa, että ne tarvii vielä sitten lyhentää. Katsotaan mitä näet tästä nyt sitten istuu. Ei nyt ainakaan ihan liian tiukaltakaan tunnu. Näin vähän väliä jo toi. Koitetaan noin päin. Semmonen. Siinä olisi nyt sitten nämä astian kuivauskaapin ja astiakaapin ovikehykset kuivakasattuna. Ja tuolla lailla kun puristimella laittoi, niin aika tiiviisti ne istuu. Siinä sitten vielä liimat väliin, niin sanoisin, että tulee aika hyvät kehykset kyllä. Nämä tarvitsisi vielä sitten lyhentää siihen oikeaan mittaan ja sen jälkeen päästään laittaa niihin niitä vanereita. Niitä ei liimata tähän, pelkästään ne nurkat, että se vaneri saa siinä elää oma elämäänsä. Ja sitten jos oli tommonen 12 milliä toi ura tuolla, niin tehdään sitten levystä vähän pienempi. Et se voisi mennä tommoset, mitä nyt sanois, vähän vajaa 10 milliä tonne uraan. Olisiko 8 milliä? Niin. Se olisi sitten tommonen 253. Tässä on vielä tämmönen yksi leveämpi kehys, niin tähän voitaisiin tehdä tommonen 7 milliä tuolta reunasta taas, niin 277 ja nämä on kaikki saman korkuisia, niin sitten vanerit tehdään tommoseksi 775. Eli semmoiset sahaillaan. Kannattaa melkein vielä nämä reunat viistää ja vaikka santapaperilla hioon, niin semmoinen pyöristetty reuna menee sitten paremmin noihin uriin paikoille, että sipastaanpa niistä ne nopeasti. Testataanpa tuosta nyt, miten tuommoinen levy menee kehyksen sisälle paikoilleen. Onko se liian tiukka vai? Ei se. Aika lailla täydellinen ja pituuskin on just hyvä tässä. Jää päihin sitten vähän rakoa. Tässä vielä tämä.
No niin. Semmonen ovilevy siitä tuli. Näitä on tässä nyt siis osat 4 kappaleeseen. Lisää tehdään sitten näiden jälkeen, mutta tehdään nämä ensin alta pois. Ennen kuin näitä nurkkia lähdetään liimailemaan kiinni, niin melkein voisi nähdä kaikki reunat tai kulmat pyöristää. Ihan sellainen pieni viiste tuolla päätypuuhöylällä, että tulee sellainen viimeistellympi ja sitten tästä ei lähde tulee mitään tikkuja niin herkästi ja eikä sitten tuu kolhujakaan ihan niin helpolla kuin on tämmönen tervä kulma tässä nyt. Mutta mä luulen, että tältä erää päätetään tähän. Jatketaan jossain kohtaa näiden parissa taas siitä, että tehdään sitten viimeistelevät työvaiheet ennen liimausta. Sitten liimataan ja sen jälkeen sitten aletaan ihmettelemään, että miten saadaan nämä sitten paikoilleen sinne kaapistoihin. Noit saranahommat on vähän semmosia näiden keittiökalusteiden kanssa, että meikäläinen ei oikein välitä niistä hommista, mutta eiköhän niihin löydy netistä hyvät ohjeet sitten, niin katsotaan mitenkä ne väliseinäsarannat ja kaikki löytää sitten paikkansa. Mutta kiitos kun viihdyit tämän nikkarointiprojektin parissa ja nähdään sitten taas seuraavien videoiden äärellä.